DJ Shithead, musiikin ja musiikkibisneksen monialaosaaja ja ammattilainen. Moni sanokin monista omistamistani miljoonista huolimatta, että kun viikonloppuisin lähden radalle, ohitan vaatimattomuudellani jopa Räikkösen Kimin. Mutta mieluummin ohittaisin radalla Kimi Räikkösen. Asiaan. Tällä kertaa DJ Shitheadille on lähettänyt Pikku Marko CD-demon ja kysyy, onko minulla nyt hittituote? No, ei aivan. Nimittäin itse demohan oli aivan kehityskelpoinen, mutta asiaan. Nykyään CD-levyjähän vaivaa se, että nämä vouvaavat. Mitä vouvaamisen tilalle? No, otettava askel taaksepäin ja siirryttävä kohti perinteistä retroa. Eli vinyylilevy, vouvaaminen pois ja rätinää tilalle. Nyt esittelenkin ensi kesän kesäfestareitten hittituotteen oman bändini tuotoksen ja vinyylilevyn. Ja se on tässä. Luonto kutsuu, perseeseen, DJ Shithead. Näin. Johan tulee pipinää punttiin, sähinää kaislikkoon ja sutinaa telttaan. Näin on. Eikä siinä vielä kaikki. Mikä on promempaa, kun laittaa keskelle levyä vaaleita taustaa vasten oman bändin ja biisin nimi. Näin. Eikä siinä vielä kaikki. Nyt Marko tarkkana. Nyt tulee varsinainen markkinarako. Nimittäin levyn keskellä on reikä. Sen ympärille on laitettava karvoja ja niin maan pirusti ja mielellään oikeita. Eli näin. Nyt sinulla on hittituote, joka ei ainoastaan soi, vaan myöskin tuoksuu. Sen jälkeen tämä tuote on joka ainoan suomalaisen poikamiehen huulilla. Ja muutaman ukkomiehenkin ja ehkä pari lepsoakin saattaa tämän salaa ostaa. Näin. Nyt perjantai-ehtoosin, kun Koskenkorvan voimalla ähistään tämän levyn kimpussa autotallissa, niin puhumme niin sanotusti pommin varmasta hittituotteesta. Se, missä tätä levyä soitetaan, en tiedä, mutta tätä ostetaan. Näin. Ensi kerralla puhutaan public relationeista, eli managerihommista. Tämä on DJ Shithead. Palataan asiaan. Joo!